Organisaatio on maailmanlaajuinen liike, joka hyvin pitkälti liittyy näihin orgonigeneraattoreihin, jotka pohjautuvat Wilhelm Reichin tiedemiehen, joka eli 1900-luvun alkupuoliskolla elämäntyölle. Hän oli alun perin Sigmund Freudin lahjakkaimpia oppilaita, sittemmin päätyi perehtymään enemmän ihmisten parantamiseen ja havaitsi, että laittamalla organista ja epäorganista materiaalia kerroksittain muodostuu energiavirta, ja mitä useampia kerroksia, sitä intensiivisempi tämä virta on. Hän demonstroi tämän laboratorio-olosuhteissaan rakentamalla akkumulaattoreita, eli tällaisia laatikoita, jotka koostuivat puu- ja metallilevyistä. Hän myös kokeili omia potilaitaan, laittoi näihin akkumulaattoreihin ja havaitsi, että kykeni muun muassa skitsofreniaa parantamaan niin monta kymmentä vuotta sitten. Eli näitä omia potilaitaan muun muassa erilaisista fysikaalisista sekä psyykkisistä vaivoista täysin normaaliksi, terveiksi ihmisiksi. Tässä on aurasoma-värisysteemi, joka tulee Englannista 80-luvulta. Sokea farmaseutti Vicky Wall sai meditaatio- ja rukouksen kautta vastaanottaa tämmöisen värisysteemin. Hän ei ihan tarkkaan edes itse ensin tiennyt, mitä hän on tekemässä. Hän ajatteli, että se on ehkä jotakin hyvin terveellistä ja kaunista kosmetiikkaa, ja sitten hänelle vähitellen selvisi se, että tässähän onkin kokonainen parannussysteemi tavallaan luotuna. Nykyään käytetään tästä hiilipohjaista polyesterihartsia, eli orgaanista materiaalia, joihin sekoitetaan metallisilppua, joka sitten sekoitetaan tällaiseksi kiinteäksi massaksi, jolloin se muodostaa lukemattomia kerroksia orgaanista ja epäorgaanista materiaalia, ja se energiavirtaus tällöin tulee äärimmäisen intensiiviseksi. Oli tällainen kinesiologian professori Valerie Hunt Yhdysvalloissa, Kaliforniassa, Los Angelesin yliopistossa 70-luvulla. Ja hän tutki sitä, että miten nämä sähkösignaalit kulkee, kun ihminen vaikka käyttää lihaksia ja muuta. Ja sitten mittasi sitä tällä EMG-laitteella. Ja sitten siinä kiinnitetään tämmöisiä piuhoja tähän ihoon, joko käteen, jalkaan, riippuen siitä, polkeeko se kuntopyörää vai mitä. Hän huomasi yhtenä päivänä, kun assistentti oli kiinnittänyt sen piuhan vähän huonosti, että se oli täällä jossakin ja silti se antoi lukeman se mittaa ihan hertsejä se EMG-laite. Ja sitten sen myötä niin hän lähti tietysti tutkimaan, että hei, mikä tämä nyt on, että sehän antaa silti lukemaan, vaikkei se ollutkaan teipattuna ihoon. Lisäksi hyödynnämme luonnon teknologiaa, eli bioksidia, erilaisia kvartseja, kristalleja, mineraaleja, joilla on omat vaikutuksensa, varsinkin kvartsilla erittäin energeettisesti vahvistavat ominaisuudet. Ja sitten nämä omat mineraalit tuovat oman taajuutensa siihen kenttään, joka muodostuu tämän orgoniitin vetäessä sitä energiaa ympäristöstään puoleensa yhdistyen maan energiakenttään ja sillä tavalla luoden paikallisen vorteksin eli spiraalin, joka on tämä luonnon tapa liikuttaa energiaa kitkattomasti ja virrattaa täten tämän energian lävitseen, puhdistaen sen tilan, jossa se laite on, ja sillä tavalla hoitaa sitä ympäristöä pysyvästi. Otetaan naurukoktaili, se menee sillä lailla, että otetaan 2 kuvitteellista mukia käteen, kaadetaan ensin toisesta mukista toiseen, sitten toiseen, ja sitten nautitaan. Pullot on 2-osaisia, siellä on ylempi osa on öljyä, alempi osa on vettä, ja nämä sisältää kasveista saatuja värejä, eli kasvien eteerisiä öljyjä, kasviuutteita, mahdollisesti myös ajurvedisia värejä, kivien hoitavia energioita. Eli sillä tavalla ne on hyvin täynnä tämmöistä elävää värähtelyä. Et tässä kun istuu pullojen ääressä, niin se on vähän niin kuin pistäisi kännykän lataukseen. Ei tarvitse ajatella, että väsyykö messupäivänä, kun saa oikein olla täydessä latauksessa tässä näin. No sanotaan, että puhdas vesi on terveytemme perusta. Ja on monenlaisia vedenkäsittelylaitteita, on UV-laitteita ynnä muita otsonaattoreita, mutta tämä, mihin meillä on kokemusta 12 vuoden ajalta, niin se käsittelee veden rakennetta, sen molekyylimäärää.
pohjavesitasolla. Ja tänä aikana esimerkiksi pohjavedet, niin sinne on muun muassa tiesuolaa valunut teiden varsilta. Sitten raskas metalliakin saattaa olla seassa teollisuusalueelta valumista. Ja sitten esimerkiksi happosateita on tullut Keski-Euroopasta tuolla Puolan ja sieltä hiilikaivoksilta, joka kuormittaa pintavesiä. Ja sitten tuo meidän kehomme massasta on suuri osa vettä, niin on kai selvää, että sen veden laadulla on tärkein merkitys jopa ennen ravintoa, kuin meillä tämä veden kehon nesteiden kautta saadaan heti niin kuin elämänlaatua korjattua. Sitten lisäksi puhdas vesi pystyy sitomaan parhaiten ravintoaineita, mitä me syömme, ja lisäksi puhdas vesi myös liuottaa mukaansa kehon eritteitä solutasolta ja ruoansulatusjärjestelmistä ja sillä tavalla. Siitä sitten ruvettiin katsomaan, että miten tämä toimii niin kuin selvänäköisten ihmisten kanssa. Näin, että miten se pätee siihen, että mitä selvänäkijät näkee, koska se heräsi niin kuin se ajatus siitä, että kun se ulottuu tuonne käsivarren mitan päähän, että sehän on vähän niin kuin aura, että mitä selvänäkijät on aina väittäneet nähneensä. Niin sitten kun ne pisti selvänäkijöitä riviin ja tarkisti sitä sitten, että näkeekö ne mitä väriä silloin, kun tämä laite mittaa niin kuin tiettyjä hertsejä, niin siinä oli ihan selkeä tällainen, että sanotaan vaikka 400-500 hertsiä, niin on sininen ja näin. Ja sillä sitten niin kun lähdettiin kehittämään tätä aurakameraa ihan sillä niin kun taustalla. Erilaisia kokeita näillä on tehty paljon, palautetta on saatu paljon käytännön tasolla, muun muassa kasvien kanssa vertailevaa tutkimusta. Kasvit kasvavat paremmin, siemenet itävät paremmin, nopeammin. Veden rakenteeseen on havaittu olevan paljon vaikutusta ja ihan tällaisessa laaja-alaisessa organisoinnissa on havaittu, että säätilatkin harmonisoituvat paikoitellen. Esimerkiksi Afrikasta on saatu paljon kokemusta, on saatu Kalahari-naavikolle muun muassa monen vuoden kuivuuden jälkeen aikaan monien päivien rankkasateet sellaisella Cloudbuster-nimisellä laitteella, joka koostuu useasta 6 kupariputkesta, jossa jokaisessa on kristallit ylöspäin. Ja tämä sisältää myöskin paljon muuta tietoa kuin ihan se niiden värien viestit ja pullojen omat viestit. Eli tässä on jokaisella pullolla on numeronsa, siellä on numerologia on yksi hyvin oleellinen osa tätä systeemiä. Sitten siellä on astrologiaa, pulloja on nimetty ylösnousseiden mestareiden mukaan, eli heidän energiansa, heidän viisautensa on siellä tukena. Sitten siellä on arkienkeleiden välittämät viestit, eli heidän mukaansa on myöskin nimetty pulloja. Ja todella paljon niin kuin semmoista tietoa, että tuntuu, että tätä ei ihan helpolla ammenna tyhjiin. Tarottien vanha viisaus liittyy näihin pulloihin myöskin, eli sieltä aina avautuu niin kuin uusi ovi, kun ajattelee, että nyt on jo yhden katsonut, niin taas aukeaa uusi ovi. Tämä perustuu luonnon magnetismiin, eli täällä on sisällä muun muassa informaatiovettä, joka vaikuttaa samalla tavalla kuin maapallon omaan pohjois-etelänapaa magneettikenttä. Eli tämä informaatiovesi aktivoi tämän luonnon omaan molekyylijärjestystason ja ohjelman tähän läpikulkeneeseen veteen tai uppomallissa tietysti tämän vaipan ulkopinnassa kosketuksissa olevaan veteen. Toi on tietokone tuossa noin ja siinä on tämmöinen kämmenlevy, koska meidän kädessä on pienoismalli meidän aurastamme. Ja sitten se tulkkautuu sieltä sitten sen koneen kautta väriksi ihan sen mukaan, miten se on kalibroitu eli ohjelmoitu, niin kuin tietyt hertsit vastaa tiettyjä värejä. Ja sitten se on ihan normaali Polaroid-kamera, semmoinen hyvin vanhanaikainen, millä sitten otetaan tuo ihmisen oma foto siihen mukaan. Ja sillä sitten niin kuin saadaan tällainen kuva aikaiseksi. Ja paljon hyvää palautetta sitten on saatu ihmisiltä. Esimerkiksi tässä on kännykän säteilysuojanappeja, jotka kiinnitetään tarralla puhelimeen. Ja on ihmisiä, jotka ovat esimerkiksi erittäin herkkiä tällaiselle kännykän säteilylle ja ovat sanoneet sitten jälkikäteen, että se on tällainen nappi auttanut paljon siinä säteilyn
haittavaikutuksien lieventämisessä? Tämä toimii keskusteluterapiana ensin niin, että asiakas nostaa sieltä 4 kiinnostavinta pulloa. Sitten me käydään siitä vuorovaikutteinen keskustelu. Ja mä kerron siis vaan nämä pullojen viestit, värien viestit ja asiakas sitten miettii, että miten ne liittyy hänen elämäänsä.